tässä työssä on tosi tärkeää luottamus, avoimuus ja yhdessä tekeminen. Ja ne on ehkä semmoiset, jotka näkyy vahviten mun työssä. Merkityksellisyys tässä työssä näkyy monella tapaa. Eli varsinkin silloin, kun opiskelijat onnistuu ja esimerkiksi saa haluamansa harjoittelupaikan. Yksikin opiskelija soitti saadessaan harjoittelupaikan niin ensin mulle ja sitten vasta puolisolleen, niin silloin koin, että on kyllä merkityksellinen ihminen myös hänelle.